kun minä lähdin nuorena miehenä armeijan palveluksen jälkeen Ebenezer laivalla, sitten olin melkein nuorin niistä joukosta, jotka sitten oli niin kuin miehistön sidottu. Me rakensimme tuolla Helsingin pohjoisrannassa, viimeisiä töitä teimme ennen kuin saatiin laiva semmoiksi katsastettua merikelpoiseksi. Ja minä olin sitten yhden raumalaisen veljen kanssa, teimme putkitöitä ja hitsaustöitä siinä. Ja tämä veli kertoo, ja hän oli jo Raumalta mukana siinä laivalla, niin hän kertoo sitten omasta elämästään sodan jälkeen, että hän oli työtön ja tuli Helsinkiin työttömänä sodan jälkeen armeijasta vapauduttuaan, niin hänestä tuli puliukko, puistokemisti Helsinkiin. Hän vaipui alkoholismiin niin syvälle, että hän sanoi, että hän nukkui sitten vaan roskalaatikoissa ja mistä sitten niin vähän suojaa itselleen löysi. Mutta siinä nuori mies kuitenkin, vaikka vaipui niin syvälle, sanoi, että hän kaipasi Jumalaa ja kaipasi vapautusta siitä. Ja erään kerran hän sitten hakeutuu hengelliseen kokoukseen ja Jumala kohtasi häntä ja hän pelastui. Ja sitten sen jälkeen hän avioitui ja oli oikein ihana perhe hänellä. Niin hän sanoi minulle sitten siinä työn lomassa, että kuule, että kun sä lähdet tämän laivan mukana, niin muista yksi asia. Kun sä kohtaat monenlaisia ihmisiä, niin muista, että Jumalalle ei ole mahdotonta pelastaa ketään, kun hän pelasti minutkin Helsingin roskalaatikoista. Joskus meistä tuntuu, että tuo ihminen on täysin mahdoton, mutta ei Jumalalle, jos hän tekee parannuksen, niin ei ole mahdotonta. Jos hän tarttuu näihin alttarin sarviin ja anoo armoa, niin Jumalan voima tulee pelastamaan sen miehen ja naisen. Se ilmestyy silloin. Ja näin on monille käynyt myöskin Helsingissä ja muissa meidän kaupungeissa tällaisille syvälle vajonneissa ja toivottomaan tilaan vajonneissa ihmisissä. Jumalan armo tuli avuksi ja nosti heidät ja muutti heidät ja meidät. Kyllä me jonkinlaisia syntisiä olemme kaikki olleet ja tunteneet tämän synnin voiman omalla kohdalla. Mutta kun Jumalan armo tuli avuksi, niin hän nosti meidät ja me saimme tarttua ja takertua näihin voiman sarviin. Ja sen varassa me tänäkin päivänä istumme täällä. Ei oman voiman varassa, eikä omien kykyjemme ansiosta. Armosta te olette pelastetut, ette omien tekojenne kautta, sanoi Paavali Efesolaiskirjeessä mainitsee. Se on Jumalan teko, Jumalan armo, että me olemme täällä. Ei mikään niin voimakkaasti kuin tämä alttari puhuu siitä, kuinka Jumala on tullut avuksi syntiselle Jeesuksessa. Niin rakasti Jumala maailmaa, että hän antoi onekoinen poikansa. Älköön se lause meiltä hävitkö eikä unohtuko. No nyt siitä toisessa kuvassa, siinä piirrossa näkyy tämä rakenne, se kuparinen ritilä, joka oli erillinen osa, sitä niin kuin äsken luimme, se mainitaan aivan, tee sille alttarille kuparinen ritilä ja pane se tämän laatikon sisälle, alakautta sisälle. Ja siinä oli nämä kantokorentojen renkaat, johon pujotettiin sitten nämä kantokorennot. Ja näin se alttari sitten kulki tällä tavalla yhtenäisenä alttarina, kun sitä kannettiin siellä erämaassa. Saksalaiset ovat laskeneet tälle alttarille painoksi lähes 1000 kiloa. Se oli akasiapuiden kehikko, 1,5 metriä korkea ja 2,5 metriä kanttinsa aika suuri. Ja sitten niin kaikki nämä kalusto, mikä siinä käytettiin siinä esipihalla, siinä äsken kun luin, niin mainitaan, että hiilihangot, tuhka-astiat ja kaikki välineistö, se pantiin tuon alttarin sisään. Se vielä lisäsi sitä painoa. Niin täytyy ainakin 12 miestä olla kantamassa sitä alttaria, 3 miestä aina joka korennon päässä vähintään, että sitä 1000 kilosta alttaria voitiin kuljettaa siellä. Niin. Nyt tässä alttarilla piti palaa aina tuli, eikä se saanut koskaan sammua.
Ja se oli pappien tehtävä hoitaa alttarin tulta, että se ei sammunut. Sitä pidettiin yllä haloilla, puilla, jota saatiin sitä puuaineesta sieltä erämaan akasiapuista. Ja sitten siinä paloi iltaan aamuun eläinuhri. Eli joka ikinen päivä papit teurastivat aamupolttouhrin, vuoden vanhan lampaan, paloittelivat sen lampaan, nylkivät naan, paloittelivat lihat, suolet pestiin puhtaaksi ja ne kappaleet asetettiin halkojen päälle ja se hiljalleen paloi se uhri sitten läpi yön tai läpi päivän. Tässä se ritilä, mistä nyt mainitaan, niin siellä tuli tuhka-arina tälle alttarille. Ja tuhka varisi siitä sitten sinne alle. Ja jos olivat leirityneet pitkään, niin tämä alttari voitiin nostaa näillä korennolla sivun ja poistaa se tuhka ja viedä kaatopaikalle ja jälleen alttari asettaa siihen paikalleen. Mutta se tuli säilytettiin sitten matkan aikana ja näin kun tuhka otettiin pois, niin se tuli säilytettiin tulisilla hiilillä tuhkaan peitettynä näissä hiilipannuissa. Ja siitä aina viritettiin se tuli uudelleen. Se ei ollut tavallista tulta, vaan kun Aaron uhrasi ensimmäisen polttouhrin, sitä voitte lukea 3. Mooseksen kirjassa ja 8. luvun viimeinen jae, vai 9. luvun viimeinen jae sanotaan, että kun Aaron asetti sen polttouhrin kappaleet alttarille, niin Jumalan tuli taivaasta ja sytytti Aaronin uhrin. Se oli Jumalan tulta ja siksi sitä piti pitää huoli, että se ei pääse sammumaan. Vaan se oli pappien velvollisuus ja tehtävä hoitaa sitä yötä päivää aina, että se tuli säilyypi. Ja tämä on myöskin nykyajan seurakunnan Uuden liiton pappien tehtävä hoitaa Jumalan tulta, että se ei pääse sammumaan. Me tulemme sitten myöhemmin vielä yhteen toisenkin asiaan tästä tulesta, mutta tämä eläinuhrit, jotka paloivat siinä sitten tämä aamupolttouhri ja illalla kello 3 aikana uhrattiin toinen vuoden vanha lammas, virheetön lammas ja jälleen se pantiin palaamaan siihen alttarille. Ja sitten mitä muuta polttoainetta siinä oli, jokaisesta eläinuhrista, joka uhrattiin täällä pyhäkössä, pantiin kaikki rasvat. Munuaisia peittävät rasvat, sisälmyksiä peittävät rasvat, lantiolihaksia peittävät rasvat, niin kuin Raamattu määrittelee, niin pane ne alttarille ja siinä ne paloivat ne rasvat. Siinä aina paloi tällainen hiljainen tuli yötä päivää. Mutta sitten se on hyvin mielenkiintoinen asia. Minä jouduin näitä asioita tutkistellessa ja valmistellessani tällaisen asian eteen, kun sanotaan, että jokaisesta uhrista ota rasvat alttarille ja 2 munuaista ja sappirakko. Jokaisesta ikisestä uhrista otettiin nämä 3 sisäelintä. Rasvat, 2 munuaista ja sappirakko. Ne pantiin alttarille. Se oli Jumalan osuus se. Ja mä ajattelin, että mitenkä se Jumala tämmöisen osuuden on sitten omalle. Sitten eri uhreista on eri määräykset, mutta kaikista tuli tämä Jumalan osuus tähän alttarille. Ja kun minä mietin, sitten Pyhä Henki tuli taas avuksi. Sanoin, että siinä on kysymys elämästä. Elämästähän tässä on kysymys. Jos tämä rasva, mikä meidän ihossa ja ruumiissa on, niin se on polttoainetta. Se on meidän voimanlähde. Ja sitä varten me syömme joka päivä, mutta se on vähän nykyaikana, että syömme vähän liikaa, niin tulee sitä liikaa sitä rasvaa, joka tekee meidät sairaaksi. Mutta jos on sopivasti, niin silloin se antaa meille terveyden ja työkyvyn. Ne pitää meidän elämää yllä ja pysymme terveenä. Se on polttoaine meissä, elämän lähde. Nyt Jumala ottaa sen. Jumala sanoo, että rakasta Herraa sinun Jumalasi koko sydämestäsi, koko mielestäsi ja koko voimastasi. 3. Rasvat, munuaiset ja sappirakko.
Ja kaikki nämä kuvaapi ehdotonta elämän ja kuoleman. Jos meiltä poistetaan, meidän munuaiset joutuu epäkuntoon tai ne poistetaan, niin kuolema seuraa heti. Minkä tähden? Koska munuaiset ovat sellainen elin, joka poistaa myrkyn ja tämän kuona-aineet meidän ruumiistamme. Verenkierrossa ja tässä rasvan palamisessa syntyy aina kuona-aineita ja ne täytyy poistua tästä ruumiista, pysymme terveenä. Mutta jos munuaiset menee epäkuntoon, niin kuolema on heti. Virtsamyrkytykseen kuolemme. Joo. Nyt Jumala otti tämän. Rakasta Herraa sinun Jumalasi kaikesta sydämestäsi, kaikesta mielestäsi ja kaikesta voimastasi. Eli 100% meidän täytyy antaa itsemme elävänä uhrina Jumalalle, niin kuin roomalaiskirjassa Paavali sanoo. Antakaa itsenne elävänä uhrina. Ei jotakin osaa, että me nyt mielessämme sitten olemme tämmöisiä vähän uskonnollisia ja käymme juhlapäivinä sitten Jumalan palveluksessa. Joka päivä kokonainen uhri Herralle. Ja tämä kirjanoppinethan kysyi että tätä asiaa Jeesukselta. Ja Jeesus siihen vastaa tämän. Rakasta Herraa sinun Jumalasi koko sydämestäsi, koko mielestäsi ja koko voimastasi. Ja rakasta lähimmäistä niin kuin itseäsi, Jeesus vielä lisää. Rakkauden käsky, tämä kaksiosainen yksi käsky täyttää koko 10 käskyn lain, jos me pystymme tämän täyttämään. Mutta me emme pysty sitä 10 käskyä täyttämään. Mutta Jumalan avulla me voimme täyttää tätä kaksoiskäskyä. Ja ensimmäinen on se, ei se ole ensimmäinen, että rakastamme lähimmäistä niin kuin itseämme, vaan ensimmäinen käsky on rakasta Jumalaa kaikesta sydämestäsi. Ja sitten kun me rakastamme Jumalaa koko sydämisesti, koko olemuksellamme, sielullamme, hengellämme ja ruumiillamme, niin me tulemme kykeneviksi sitten rakastamaan lähimmäistäkin ja jopa vihamiehiäkin. Amen. Meillä koitetaan opettaa sitä, että meidän pitää yrittää rakastaa lähimmäistä, kun me ei kykene siihen, koska meille puuttuu se agape-rakkaus. Vasta se vuorotetaan pyhässä hengessä meidän sydämiimme ja silloin me rupeamme rakastamaan vihamiehiäkin. Näin se on. Halleluja! Tässä itsekin innostuu, kun vaikka joskus puhuu useammankin kerran samoista asioista, mutta Pyhä Henki aina yhtyy näihin asioihin niin voimakkaasti. Mä itsekin koen semmoista uutta elämää aina näissä asioissa. Vaikka ne toistuu, mutta ne täytyy toistua meidän elämässä joka päivä. Elää Herralle. Ja silloin nämä asiat alkaa elää meissäkin. No, minä en nyt sano, että onko ne munuaiset sitten sielu vai henki. Saatte itselle päätellä, mutta että Jumala odottaa, että me annamme itsemme koko olemuksen, koko kolminaisuuden. Mehän olemme Jumalan kuvia, kolminaisuuksia. Ja Jumala tahtoo, että tämä kolminaisuus annetaan elävänä uhrina alttarille. Eikä vaan pelkkää käsien palvelua ja jalkojen palvelua, vaan koko meidän kolminaisuutemme uhrata Herralle. Ja se on suloinen tuoksu Jumalalle siinä alttarilla. Ja Jeesus teki, sinun tahtosi minä teen mielelläni. Mutta onko se meidän suussamme ja sydämissämme tämä, että sinun tahtosi me teemme mielellämme? Ei aina ole. Se on vaikeaa. Se on uhritie. Ja uhritie on aina vaikea joka kerta. Herra, antakoon meille armon, että se tulisi meille mieleiseksi niin kuin Jeesukselle. Sinun tahtosi minä teen mielelläni. Kyllähän Jeesus siellä Getsemanissakin rukoili, Isä, jos se on mahdollista, ota tämä pois. Se oli vaikea se hetki, että Isä kääntää selkänsä pojalleen ja hän tulee kiroukseksi meidän tähdemme. Mutta sittenkin Jeesus jatkaa siihen, ei kuitenkaan niin kuin minä tahdon, vaan niin kuin sinä tahdot. Se oli Jumalan ainut tie, tehdä meille tie syntiselle ihmiselle jälleen Jumalan luokse. Tämä portti oli 20 kyynärää leveä, eli 10 metriä leveä portti. Minä yhden kerran oli taas tämän asian, 10 metriä leveä portti. Sitähän menee jo rekka-auto sisälle.
Ja kuitenkin kun Jeesus sanoi, että se tie on kaita ja portti on ahdas, joka vie taivaaseen ja elämään. Ja harvat on ne, jotka löytävät sen. Ja onko tässäkin ristiriita sitten 10 metriä leveä portti, ei se mikään ahdas portti ole. Niin. Kaikki olette matkustanut lentokoneella, eikö niin? Kukaan ei ole matkustanut. Onko tämä totta? No niin, olet kuullut kuitenkin siitä, että kun lentokoneeseen noustaan, niin mennään sellaista ahtaasta portista läpi. Ennen kuin meidät päästetään nykyisin lentokoneeseen, niin kaikilla lentoasemilla on sellainen ahdas portti, josta menee yksitellen läpi siitä. Ja se on se tarkastusportti. Bangkokin suurella lentoasemalla minä kerran, kun joudun taas kulkemaan tämän portin läpi, niin mä katsoin siihen sitä porttia. Luki se ylhäällä, että Outokumpu. Joo, Outokumpu valmistanut sellaisia portteja, että ne on tarkkoja, ne kansainvälisillä suurilla kentillä käytetään. Suomalaisia näitä tarkastusportteja. No, minä tietysti ihailin suomalaisena, että suomalainen tekniikka on sinnekin ehtinyt näin kansainväliselle suurelle kentälle. No nyt kun me joudumme menemään, niin ennen sitä meidän pitää panna kaikki laukut sinne hihnalle ensin, että ne menee sitten läpivalaistukseen. Ja sitten me kävelemme sitä portista sitten tyhjin vaatteen siinä. Mutta kun siinä kilahtaa, klik! Jaaha, mitä sulla on taskussa? Ja tulee pistää taskussa, no koettele taskussa. No siellä oli autoaimet ulostunut sinne. Pannaan pois ne ja taas uudelleen. Ja taas kilahtaa. Eikä muuta kuin taas koitellaan vaan, että mitä siellä on jotain metallia, joka antaa äänen. No sieltä voi joku kolikko löytyä sitten taas taskun pohjalta, joka taas kilahti siellä. Mutta sitten kun ei enää ääntä kuulu, niin sitten annetaan vasta lupa lähteä, kerätä taas ne tavarat sieltä hihnalta lähteä sitten koneeseen. Siinä on nykymaailmassa erittäin tarkka tulli tai tarkastus, että me emme vieraita tavaroita vie sitä, ei pommeja eikä aseita eikä puukkoja eikä muita viedä siitä sisälle. Mutta taivaan portti on niin ahdas ja niin tarkka tutkimus siinä, että siitä ei synti mene läpi. Ei mene. Minä palaan historiasta taakse ennen kuin laiva lähti Helsingistä kohti Intiaa, niin laivan henkilökuntaan tuli nuori pariskunta, jonka häät oli tuolla Vilppulassa evankelistakodilla. Sitten me palaisimme sieltä häistä semmoisella paikallisjunalla Tampereelle. Siinä oli eräs saarnaaja, enpä sano nimeä tälle saarnaajalle ja hänen vaimonsa. Ja heillä oli tuommoinen 6-7-vuotias pieni tyttö. Ja tämä tyttö evankelioi sen vaunuun, matkustajat kaikki, sillä Tampereen ja Oriveden taikka niin Vilppulan välillä. Tämä viaton, oikein vapaa pikkutyttö niin meni sitten outojen matkustajien viereen ja sanoi, että setä, saanko mä sulle laulaa laulun? No laula. Ja tyttö lauloi tämän pyhäkoululaulun, jos on sydämellä syntiä, taivaaseen et päästä voi. Tehän osaatte monet sen. Siinä on, että voisi vaikka laulaa sen nyt sen. Kuka muistaa sen laulun oikein. No niin. Kun se tietysti matkustaja hymyili sille, kun heleällä äänen laulu. Sitten hän siirtyy toiselle penkille ja sanoo, täti, saanko mä laulaa sulle vähän? Ja taas saa luvaa, että laula vaan. Ja tyttö laulaa taas heleällä äänellä saman pyhäkoululaulun. Jos on sydämellä syntiä, taivaaseen et päästä voi. Ja niinhän me kävi kaikki penkit siinä vaunussa läpi. Ja toiset hymyili, mutta toiset oli oikein vakavissaan. Tyttö, 6-vuotias tyttö piti semmoisen saarnan siinä junassa, se yhden vaunun matkusta, että varmasti tiesivät, että jos on sydämellä tilinpäivänä syntiä, taivaaseen et päästä voi.
Tämä portti on se ahdas portti, siinä täytyy ihmisen nöyrtyä ja taas riisuutua niistä omista vaatteista, vanhurskauden vaatteista, tulla alastomaksi ja alastomana sinä pääset siitä sitten. Tunnustaen syntinsä. Joka tunnustaa syntinsä ja hylkää, hänelle tapahtuu laupeus. Tämä on ensimmäinen askel, kun me lähestymme Pyhää Jumalaa tai lähdemme lähestymään ja siinä meidät riisutaan. Ja riisuttuna me tulemme nöyrällä mielellä tähän alttarille. Ja tässä sitten ne eläinuhrit oli vain esikuvia siitä, mitä Jeesus ihmisenä teki meidän puolestamme. Hän antoi itsensä elävänä uhrina. Aina hän oli uskollinen kuolemaan, ristin kuolemaan saakka, sanotaan Paavali kirjoittaa Filippiläiskirjoissa. Hän alensi itsensä, tuli ihmisen kaltaiseksi ja antoi itsensä uhrina, täydellisenä uhrina sinun ja minun puolesta. Ja näin alttari puhuu meille mistä? Vanhurskauttamisesta. Kyllä se on sitten vaikea teologinen sana tuo vanhurskauttaminen. Hurskaa me jotenkin ymmärrämme. Kun oikein on semmoinen hurskas ihminen, että se veisailee virsiä ja laulaa hengisiä lauluja ja käy kirkossakin ja kokouksessa ahkeraa, mutta se on vaan hurskas, mutta ei vielä vanhurskas. Abrahamista sanotaan Raamatussa, Jumala vanhurskautti Abrahamin uskon kautta. Hänestä tulee vanhurskauden isä. Ja esimerkki, uskon kautta hänet vanhurskautettiin. No mitä eroa on vanhurskaalla ja vanhurskaalla? Niin me ainakin, jos on kärsinyt ainakin semmoisen inflaation se sana, me ymmärrämme helposti sitä, että se on hurskastelija. Vanhurskauttaminen tarkoittaa kirjaimellisesti sitä, kyllähän te tiedätte, syyttömäksi julistamista. Meille ei enää lueta niitä pahoja tekoja ja rikkomuksia ja syntiä, vaan Jumala julistaa meidät syyttömäksi. Ja se tapahtuu ristin sovitustyön kautta, kun me uskomme häneen, Jeesukseen, niin meidät julistetaan syyttömäksi ja vanhurskautetaan. Se on se paikka, jonka jokaisen ihmisen on syntisenä tultava, mutta nöyrtyneenä ja alastomana ja tunnustaa, että minussa ei elä mitään hyvää. Ja olen syntinen. Kun Jeesuksen luokse tuli erään kerran, siellä Markuksen evankeliumissa kerrotaan, pitaalinen mies, joka oli yltänsä pitaalissa. Minä olen joskus ihmetellyt sitä kertomusta siinä. Yltänsä pitaalista. Päästä jalkoihin asti mies on pitaalinen. Ja hän siinä tulee Jeesuksen luo sanoa, että Jeesus pyytää, että jos voit minut puhdistaa, niin puhdista. Niin Jeesus sanoi, että jos voit. Hän koskettaa pitaalista, hän puhdistuu. Ja hän tuli täysin puhtaaksi. Tämä kuvaa sitä, että kun me olemme syntisiä, niin meidän täytyy tulla sellaisena Jumalan kasvojen eteen, että minä tiedän, että minussa ei ole mitään hyvää. Minä olen syntinen päästä kantapäihin saakka. Yltänsä pitaalissa, vaarallisessa pitaalissa, syntipitaalissa, mutta kun Herra koskettaa, niin me tulemme puhtaaksi. Amen. Ja vanhurskauttaa meidät kaikesta vääryydestä, kaikesta pahasta. Ja Johanneksen kirjeessä, siellä ensimmäisessä kirjeessä 9. jae, että jos me tunnustamme syntimme, niin Jumalan pojan veri puhdistaa meidät kaikesta vääryydestä, kaikesta synnistä. Ja näin meidät vanhurskautetaan. Tehdään taivas kelpoisiksi siinä. Tämä sydämen puhdistaminen tapahtuu veren kautta, veren vihmonnan kautta ja ainoastaan sen kautta. Hebrealaisessa kirjassa on kirjoitettu, ilman verenvuodatusta ei ole syntien anteeksi saamista. Se on brutaalinen, tuntuu karkealta ja brutaaliselta, että veren kautta. Minä muistan, kun kerran olin Suomi-lomalla Thaimaasta, olin pienessä teltassa puhumassa sitten sivukylällä tuolla Anjalan koskella.
En muista sitä tarkkaa sitä tekstiä, mutta minä siinä käytin useammankin kerran tätä Jeesuksen veren voimaa ja puhdistavaa vaikutusta. Ja kovaääniset oli suunnattu sinne kylälle päin. Niin sitten siinä ajaa yksi mies polkupyörällä kesäisenä iltana siinä maantien ohi ja huutaa sieltä, että senkilahtarit. Veren evankeliumi kosketti miestä, eikä hän sietänyt sitä. Mutta tämä ilmestysmajan esipiha, se oli teurastuspaikka. Se oli teurastuspaikka. Joka ilta, joka aamu, joka ilta siinä teurastettiin lammas. Papit joutuivat veren kanssa tekemisiin. Kun he teurastivat lampaan, he ottivat sen veren astiaan. Tulivat tähän alttarin luokse, vihmoivat sen veren tähän alttarin seinämiin ja kaatoivat sen tulen, sen veren. Sen jälkeen he nylkivät nahan pois, paloittelivat lihat ja jälleen ja pesivät ne suolet puhtaaksi ja sorkat puhtaaksi puhtaalla vedellä ja ne asettelivat kappaleet siihen ja se poltettiin siinä. Siinä oli veren kitkerä tuoksu ja teurasjätteiden ja lihan karvas palava tuoksu koko ajan aina siinä. Ei evankeliumi ole ihmisten mielenmukaista evankeliumia, niin kuin Paavali sanoo. Se ei ole ihmisten mielenmukainen. Se tuntuu joskus vaikealta ymmärtää, että miksi Jumala tällaisen pelastustien valmisti, mutta hänen poikansa täytyi kuolla tällä brutaalisella tavalla, hirvittävällä tavalla ristin kuolemaa, ja siitä tuli meille pelastus. Ja se on vaikea ihmisen ottaa vastaan, ja siksi se tuntuu tämä tie niin ahtaalle. Harvat ovat, jotka löytävät sen, mutta se on ainut tie Jumalan pyhimpään, sinne kaikkein pyhimpään, eli taivaaseen. Aika rientää. Minulla on pari raamatun kohtaa vielä mielessä tästä. Jos teillä on kysymyksiä, te voitte heittää kysymyksiä, mutta otetaan tästä sellainen raamatun kohta, kun puhe alttarista. Ensimmäinen kuningasten kirja, ensimmäinen jae sieltä, ensimmäinen luku, ei ensimmäinen jae, mutta ensimmäinen luku. Täällä kerrotaan sellainen kertomus, minä koitan tätä kertomusta vähän lyhentää ulkomuistista ja voitte kotona lukea sitä tarkemmin sitten. Sillä kerrotaan, kun kuningas Daavid oli tullut vanhaksi ja sairaaksi, eikä kyennyt enää lähtemään sotaväen edellä ja sotimaan, vaan hän oli vanha mies ja sairaaloinen. Niin hänelle etsittiin eräs nuori, kaunis neitonen hoitamaan kuningas Daavidia tässä sairasvuoteella, ja hänestä tuli tavallaan niin kuin Daavidin viimeinen vaimo. Vaikka Raamattu sanoi, että Daavid ei enää tähän nuoreen neitoon yhtynyt, niin kuin avioliitossa, vaan tämä nuori neitonen lepäsi ja nukkui Daavidin vieressä sängyssä sitä varten, että Daavid pysyi lämpimänä. Ja hänen nimensä oli Abisak. Etsivät koko Israelin alueelta kaunista tyttöä ja löysivät suunemilaisen Abisakin ja veivät hänet kuninkaan tykö. Hän oli hyvin kaunis tyttö ja tuli kuninkaan hoitajattareksi ja palveli häntä, mutta kuningas ei yhtynyt häneen. Mutta sitten sanotaan, että Adonia, Hakkitin poika, korotti itse ja sanoi, minä tahdon tulla kuninkaaksi. Tämä Adonia oli yksi Daavidin sivuvaimon poika. Ja nyt kun tämä poika näki, että vanha isä kohta kuoleepi, niin hän tavoitteli, kun hän oli monta veljeä, Daavidilla oli paljon poikia, että hänpä sieppaakin kuninkuuden itselleen. Hän hankki itselleen sotavaunuja ja ratsumiehiä ja 50 miestä, jotka juoksivat hänen edellään. Isänsä ei koskaan elämässä ollut pahoittanut hänen mieltään sanomalla, kuinka sinä noin teet. Hän oli myöskin hyvin kaunis mies ja äiti oli synnyttänyt hänet Absalomin jälkeen. Niin tämä nuori, kaunis ja lahjakas Daavidin poika
sai Joabin, tämän vanhan Daavidin sotapäällikön, sitten puolelleen, joka rupesi tukemaan Adonian kuninkuutta. Neuvoteltua Joabin, Serujan pojan ja pappi Epiatarin kanssa, ja he kannattivat Adonian puoluetta. Kuninkaan omasta perheestä nousee sitten tällainen, joka salakavalasti yrittää siepata isänsä kuninkuuden ja nousta valtaistuimella isänsä sijaan. Mutta jo eläessään Daavid oli Batseballe sanonut, että Salomosta on tuleva seuraava kuningas. Ja niin tämä Adonia kerää itselleen puolueen, jotka sitten aikovat huudattaa Adonian kuninkaaksi. Ja he pitävät sitten juhlia erillään siellä ja tullaan sitten ilmoittamaan, kaikki eivät kuitenkaan yhtynyt tähän, myös profeetta Naatan ja papeista osa ei kannattanut Adoniaa, osa papeistakin kannatti Adoniaa. Tullaan ilmoittamaan kuninkaalle, että eikö kuningas ole luvannut, että Salomosta tuleepi kuningas. Ja kuningas vannoo, että näin on asia. No sitten ilmoitetaan, että nyt kuitenkin Adonia on kerännyt puoluetta itselleen ja on siellä nyt juhlimassa ja huudattaa itsensä kuninkaaksi. Niin kuningas antaa määräyksen, että asettaa Salomo muulin selkään, viedä Kitronin purolle ja huudattaa siellä Salomo kuninkaaksi ja istuttaa sitten valtaistuimelle ja siirtää kuninkuus hänen eläessään jo sitten Salomolle. Ja näin tapahtuu. Panemme nyt pitkän kertomuksen lyhyeksi, niin kuin sanoin, niin katsokaa tätä sitten kotona vielä tarkemmin. Niinpä pappi Saadok, profeetta Naattan ja Penaja, Joedan poika sekä preetit ja pleetit menivät sinne. He panivat Salomon kuninkaan Daavidin muuliselkään ja saattoivat hänet Kiihonille. Ja pappi Saadok otti öljysarven majasta ja voiteli Salomon. Ja he puhalsivat pasunan ja kaikki kansa huusi, eläköön kuningas Salomo. Kaikki kansa seurasi häntä ja kansa soitti huilulle ja ratkesi niin suureen riemuun, että maa oli haljata heidän huudostansa. Mutta Adonia, 1. luvun 41. jae. Mutta Adonia ja kaikki kutsuvierat, jotka olivat hänen kanssaan, kuulivat sen, juuri kun he olivat lopettaneet syöntinsä. Ja kun Joab kuuli pasunan äänen, sanoi hän, mitäs tuo huuto ja pauhu kaupungissa tietää? Hänen vielä puhuessaan tuli Joonatan, pappi Epiatarin poika, ja Adonia sanoi, tule tänne, sillä sinä olet kunnon mies ja tuot hyviä uutisia. Joonatan vastasi sanoi Adonialle, en päinvastoin, herramme kuningas Daavid on tehnyt Salomonin kuninkaaksi. Kuningas lähetti hänen kanssaan pappi Saadokin, profeetta Naatanin, Penajan ja Joedan pojan sekä Kreet ja Pleet ja huudattivat hänet kuninkaaksi. Sitten katsomme täältä jakeesta 50. Mutta Adonia pelkäsi Salomoa, nousi ja meni tarttui alttarin sarviin. Ja Salomolle ilmoittiin, katso, Adonia on peläten kuningas Salomoa tarttunut alttarin sarviin ja sanonut, kuningas Salomo, vannokoon minulle tänä päivänä, ettei hän miekalla surmaa palvelijansa. Silloin kuningas Salomo sanoi, jos hän osoittautuu kunnon mieheksi, ei hiuskarvakaan hänen päästään ole putoava maahan, mutta jos hänessä huomataan jotakin pahaa, on hänen kuoltava. Ja kuningas Salomo lähetti tuomaan hänet pois alttarilta, niin hän tuli ja kumarsi kuningas Salomoa, ja Salomo sanoi hänelle, mene kotiisi. Adonian vehkeily ja salahanke oli sellainen asia, että sitä rangaistiin kuolemalla. Hän nousi kuninkaansa valtaistuinta vastaan ja salakavalasti yritti saada kuninkuuden itselleen. Nyt kun hän oli juhlimassa joukkonsa kanssa ja Salomosta oli tehty kuningas ja ilmoitettiin nyt Adonialle, että nyt Salomo on istunut isänsä valtaistuimelle ja on kuningas, niin velipuoli, hän oli velipuoli, niin pelästyi heti ja hän tiesi, että hänen voidaan surmata tästä vehkeilystä ja salahankkeesta. Hän oli kuolemaan oma henkipatto, mutta hän myöskin tiesi, että on yksi tie, jolla hän voi henkensä säilyttää. Tulla alttarin luokse sinne ilmestysmajaan
se ilmestysmaja ei ollut enää silloin käytössä, mutta se oli siellä Sionin vuodella väliaikainen teltta, tulla sinne polttouhrialttarin viereen ja tarttua alttarin sarviin kiinni ja anoa armoa omaan elämäänsä. Ja Mooseksen laissa oli säädetty, että jos henkipatto tappaja tulee tänne ja anoo armoa, tekee siinä parannusta, niin hänet armahdetaan. Nyt Adonia tiesi tämän ja hän tulee ja tarttuu alttarin sarviin ja pitää kiinni. Ja Salomolle ilmoitetaan, että Adonia on siellä alttarin vieressä ja pitää alttarin sarvista kiinni. Niin Salomo antaa määräykset, että jos hän osoittautuu kunnon mieheksi, niin ei hiuskarvakaan ole putoava hänen päästään. Mutta sinä päivänä, jossa hänen havaitaan vilppi, hänen on kuoltava. Ja Salomo kutsuttaa Adonian luokseen ja sanoo, että mene kotiisi. Adonialla oli mahdollisuus elää tavallisena kansalaisen normaalia elämää, eikä mikään tuomio kohdannut häntä, koska hän turvasi alttariin, jossa julistetaan armo. Mutta sitten kun luemme toisesta luvusta, niin me luemme ikävän luvun. Ei mennyt pitkää aikaa, kun Adonia oli ihastunut tähän Daavidin nuoreen vaimoon, Abisagiin. Ja lähettää sanan sitten Salomolle Batseban, Salomonin äidin kautta, että saisi tämän isänsä vaimon itselleen vaimoksi. Se oli kaunis nainen. Ja Batseba menee sitten Salomonin luokse ja pyytää, että annettakoon tämä Abisag vaimoksi sitten tälle Adonialle. Niin Salomo sanoi, miksei pyydä kuninkuutta samalla. Se oli sellainen rikos, että hän jo jälleen oli henkipatto. Muistetaan, että Salomo sanoi, että sinä päivänä, jossa hänen havaitaan vilppi, hänen on kuoltava. Ja näin Adonia lyötiin kuoliaaksi. Hän ei pitänyt kiinni armosta, jonka hän sai elämälleen. Hän luopui siitä ja jälleen osoitti vilpillisyyttä ja vehkeilyä. Sehän oli suuri, hyvin paha, ei nyt rikos, mutta rumaa teko pyytää isän vaimoa itselleen. Lähes sukurutsaus, mutta se ei ollut sitä kuitenkaan, mutta että ei hän ollut mitään moraalista oikeutta isän vaimoa pyytää itselleen. Se oli tavattoman ruma Jumalan edessä se teko. Ja näin hän menetti armon. Sellainen oppi, jos sitä liikkuu täällä Malmilla ja muualla, että kerran pelastettu, aina pelastettu, se ei ole raamatullinen oppi. Ei ole. Me voimme menettää Jumalan armo, jos emme pidä sitä kiinni. Kyllä, Juudas Iskariot oli valittu 12 opetuslapsen joukkoon. Ja kun tulemme siihen vielä ehkä toisenakin iltana, viimeisenä iltana, kun he olivat pääsiäisateriaa nauttimassa siellä yläsalissa Jeesus opetuslasten kanssa, Jeesus tiesi, yksi heistä on kavaltaja ja vilpillinen. Ja hän sanoi sen ääneen, yksi teistä on kavaltaja. Mutta siellä sanotaan Raamatussa myöskin, että hän rakasti heitä loppuun saakka. Ja tässä Jumalan Jeesuksen rakkaudessa hän osoittaa tätä rakkautta nimenomaan Juudas Iskariotille. Ottaa sitä pääsiäisateriasta, sitä happamalta leipää, taittaa sitä palan, joka kuului tähän pääsiäisateriaan, ja ojentaa sen henkilölle, jota kunnioitti kaikkein eniten. Ja tässä Jeesus osoittaa sitä suurinta rakkautta Juudas Iskariotia. Se on se, jolle minä ojennan tämän palan. Siinä vielä Jeesus antoi mahdollisuuden Juudas Iskariota palata siltä vilpilliseltä tieltä. Katua sitä, minkä hän oli jo itsensä myymässä saatanalle. Ja kun hän ojentaa tämän palan Juudas Iskariotille, niin sanoo, että häneen meni saatana. Ja hän lähti ulos. Hän myi itsensä, ei nöyrtynyt. Hän menetti sen armon, mikä hänellä oli jo Jeesuksen 12 apostolin joukkoon luettuna. Myöhemmin hän hirttäytyy sitten.
Kerran pelastettu, ei aina pelastettu, ei pidä Raamatun ilmoituksen kanssa yhtä. Me voimme menettää ja voimme leikkiä armon kanssa, mutta Jumala ei leiki armon kanssa. Ei. Me näemme sitten seuraavassa samassa toisessa luvussa kerrotaan sitten tästä Joabista, niin Daavidin sotapäälliköstä, seuraava kertomus siinä toisessa luvussa. Tämä vanha sotapäällikkö näki, kuinka Adonia sai armon. Ja sanotaan, minä nyt vaan ulkomuistista kerron tätä, niin Joabkin meni alttarin viereen ja tarttuu alttarin sarviin. Ja kuningas Salomolle ilmoitti, että Joab on myöskin siellä alttarin edessä ja pitää sarvista kiinni. Niin kuningas antaa määräyksen, että surmatkaa hänet. Ja sotilaat menevät ja kutsuvat Joabia ulos, mutta Joab sanoi, että jos minä täytyy kuolla, minä kuolen tähän, en lähde ulos. Ja ilmoitetaan Salomolle, että Joab ei suostu tulemaan pois alttarin edestä. Niin kuningas sanoi, että surmatkaa hänet alttarin viereen. Nyt tulee hyvin tärkeä asia. Ja hänet surmataan, hänet lyödään miekalla kuoliaaksi alttarin sarviin takertuneena. Miksi ei alttari voinut pelastaa kuolemasta Joabia, vaikka Adonia sai siinä armon? Oliko kuningas Salomo ei ollut tasapuolinen tuomari, eikä oikeamielinen tuomari? Miksi Joab kuoli? Ja vielä alttarin vieressä. Mutta Adonia sai armon. Sanokaapa minulle. Mitä? Siinä oli Daavid kyllä sanonut näin, että Salomon, että älä anna hänen harmaiden hiuksensa vaipua tuonellaan rauhassa, sillä hän on surmannut 2 vanhurskaampaa miestä kuin hän itse oli. Hän oli henkipatto ja näin kuolemaan tuomittu jo. Mutta se ei ollut syy. Hän kuitenkin turvautuu alttariin ja alttarissa pitäisi kokea armo. Miksi ei hän löytänyt armoa siinä? Kuka sanoi? Sinä. Kuka sanoi? Joo. Kympin vastaus sieltä tuli. Hän ei katunut, hän tuli katumattomana. Hän näki, että alttari pelasti yhden ja vain matki. Ja silloin kun me emme kadu omia tekojamme, tulemme kovalla sydämellä, katumattomalla sydämellä, alttari sotii meitä vastaan. Vain nöyrät saavat armon, mutta Jumala on ylpeitä vastaan. Tämä ylpeys näkyi tässä vanhassa sotapäällikössä. Jos minun on kuoltava, minä kuolen tähän, mutta en tule ulos. Hän vaan näennäisesti matki ja ajatteli, että kyllä se alttari on voimallinen pelastamaan. Jumala on vanhurskas Jumala, Jumala on oikeudenmukainen Jumala ja hänen tuomionsa ovat oikeudenmukaisia myöskin. Hän tuli katumattomalla, kovalla sydämellä, kääntymättömällä sydämellä, murtumattomalla sydämellä, eikä saanut apua alttarista. Monet ihmiset saattavat turvata, että joo, Jeesus on kuollut minun puolesta ja minä saan tehdä mitä vaan. Kaikki on annettu anteeksi jo. Näin on, mutta vain nöyrille hän antaa armon. Mutta Adoniakaan ei säilyttänyt ja pitänyt tätä armoa, minkä hän sai. Jos hän osoittautuu kunnon mieheksi, hän saa elää. Ei hiuskarvakaan ole putoa hänen päästään. Ystävät, Jumalan armo ei ole leikkikalu, että me jätämme ja otamme ja jätämme ja otamme. Jos Jumala armahtaa meitä, meidän on riiputtava siinä kiinni, myöskin säilytettävä se. Me olemme pyhän Jumalan edessä syntisinä ja Jumala armahtaa meitä silloin, kun me tulemme nöyrin mieli hänen eteensä ja koemme sen avun, mikä alttari tuopi meille.
Minä annan teille kotiläksyä nyt sitten, otatteko? Otattehan te, kun minä annan. Liittyy tähän. Vielä sen minä puhun vaan ylimalkaisesti. 4. Mooseksen kirja 16. lukuun. Siellä kerrotaan Daatanin, Abiramin ja Koorahin kapinasta. Nämä olivat kehatilaisia, joilla oli erikoistehtävä ilmestysmajassa. He saivat kantaa pyhiä esineitä, mutta sitten nousee Koora-niminen mies kapinaan Aaronia ja Moosesta vastaan ja sanoo, että mitäs se Aaron korottaa itsensä ja tekee sitten muita korkeammaksi ja paremmaksi ja vaan menee sinne pyhäköön suitsuttamaan Herralle. Me kaikki olemme pappeja ja me voimme mennä sinne pyhäköön suitsuttamaan. Mutta Jumalan säätämys oli, että Aaron ja hänen poikansa ovat vain pappeja. Ja koorahilaisilla oli oma tehtävänsä ilmestysmäessä kantaa näitä pyhiä esineitä, kun leiri siirtyy eteenpäin. Mutta niin tuli öykkäri henki, ylpeä henki. Joo, Aaron on itsensä korottanut. Joskus seurakunnassakin on, että mikä se nyt se saarnaaja nyt sitten luulee olevansa. Ja mikä ne vanhemmistovelikin, ne vaan sitten on vähän yläpuolella muita ja vähän korottaneet itsensä. Se saattaa tulla tällaista ylpeää henkeä. Ja kehenkä se nyt sitten saattaa kohdistua kehen tahansa tällainen arvosteleva henki. Tämä öykkäri arvosteleva henki tuli näihin Koorahin kapinalaisten yhtyyn ja heihin yhtyi 250 perhepäämiestä ja arvokkaita näitä johtajia perhekunnista ja näistä sukukuntien päämiehiä. 250 miestä yhtyi näihin. Niin Mooses parahtaa ja sanoo, että eikö teille riitä, että te saatte kantaa näitä pyhiä esineitä ja Jumala on tällaisen tehtävän teille uskon. Vieläkö tavoittelette pappeuttakin? Pappeus on Aaron ja hänen poikiensa. Se on Jumalan valinta. Mooses kutsuu väen kokoon ja sanoo näille kapinallisille, että huomen aamulla tulkaa ja tuokaa hiilipannunne tänne. Jumala on osoittava huomenna, kenet hän on valinnut ja ketä hän käyttää. Ja myös Aaron tuokoo hiilipannunsa. He halusivat suitsuttaa täällä pyhäkössä nämä koorahilaiset, johonka heillä ei ollut lupaa mennä tänne pyhäkköön ollenkaan. Se oli pappien tehtävä vaan mennä pyhäkköön suitsuttaa, mutta he olivat kateellisia ja halusivat mennä sinne kanssa. No niin. Tämä kotiläksy, muistakaa sitten lukea tarkkaan se. Vielä siitä vähän. Nyt seuraava aamu tuleepi. Ja nämä Koorahin kapinalaiset ovat sitten omalla puolellaan ja Aaron toisella puolella. Ja Mooses sanoi, että Jumala ratkaiskoon tämän asian. Jos minä nyt puhun omiani, eikä Jumala yhdy tähän, niin hän on erehtynyt. Mutta jos nämä kapinalliset kuolevat epätavallisella tavalla, että maa avautuu, avaa kitansa ja he syöksyvät elävältä tuonella, siitä tietäkää, että Jumala on säätänyt pappeuden Aaronille. Kaikki näiden kapinallisten perhekunnat, vaimot ja lapset ja heidän telttansa ja tavaransa olivat siellä omissa leireissään. Mutta jos näet, että maa avaa kitansa ja nielee nämä, siitä tietäkää, että Jumala ratkaisee tämän asian. Ja kun Mooses lopettaa tämän puheen, yhtäkkiä maa avaa kitansa ja nielee nämä 250 miehen teltat ja perheet ja tavarat tuonellaan suoraan. Jumala antoi tällaisen tuomion näille kapinallisille. On hyvä, että kunnioitamme Jumalan säätämyksiä, emmekä nouse niitä vastaan. Ja tutkimme myöskin, mikä Jumalan säätämykset on. Emme päästä kapinallista henkeä, emme päästä ylpeyden henkeä, emme kateuden henkeä sisälle, joka saattaa meidät syöstä kadotukseen. Nyt Mooses sanoopi Eleasarille, joka on
yksi papeista Aaronin pojista Eleasarille, ota näiden kapinallisten miesten hiilipannut, tao ne ohiksi levyiksi ja kiinnitä ne alttarin seinämiin. Ja nyt tämän kokouksen jälkeen, tulkaa katsomaan, Syväluoma teki tähän alttarille 250 hiilipannua tuossa alttarin seinämissä, muistuttamassa kapinallisten elävänä syöksymistä kadotukseen ja tuonelaan, Jumalan tuomiota, jotka nousevat hänen säätämystään ja pyhyyttä vastaan. Ei Jumalan kanssa leikitä. Jumala on vanhurskas Jumala. Jumala on oikeudenmukainen Jumala. Joskus hänen tuomionsa viipyy, mutta joskus ne tulevat äkisti. Siinä on sellainenkin sana, ehkä tulee myöhemmin tässä vielä esille näinä iltana. Hän näyttää pyhyytensä niissä, jotka ovat häntä lähellä. Nyt minä sanon aamen tälle illalle. Lukekaa tämä kotiläksy kotona vielä. Hasit na jipra sukudiata parset niette tikrassa janassa. Napra pikata sudu jimara bukushina prasae. Jumala, me olemme sinun pyhien kasvojesi edessä. Sinä olet se tuomari, joka tuomiset oikein meidät. Mutta me saamme tulla syntisinä, Herra, sinun luoksesi katuvina, tunnustaen omat pahat tekomme, tehdessämme parannusta sinun kasvojesi edessä. Ja Herra, me kohtaamme sinun armosi ja laupeutesi meitä kohtaan. Herra, anna meille tällainen arka mieli sinun sanasi edessä ja sinun kasvojesi kirkkauden ja valkeuden edessä. Varjele, Herra, meidät lankeemuksilta. Anna armosi käydä ylitsemme. Jeesus, me tarvitsemme sinun apuasi, että me voimme pelastua. Mutta kiitos, että tie on valmis. Ja Herra, me löydämme sen tien, jos me tulemme nöyrtyneenä sinun eteesi. Ja Herra, me kohtaamme sen armon, minkä syntinen voi kohdata Jeesuksessa, sen uhrikuoleman ja sen pelastuksen kautta, joka on Kolkatalla saatettu loppuun. Etkä sinä enää elän uhria tarvitse, vaan Herra, sinun armosi tulee meidän osaksemme. Jeesus, pelasta monia vielä, kutsu, vedä tykösi ja anna armosi tapahtua syntisen ylitse. Kiitos, että tämän päivänä vielä on pelastuksen päivä, jolla voidaan avuksi huutaa, Herra, sinun nimesi ja kokea tämä ihmeellinen pelastus. Papako santkira sinä mausainen. Mapsikira tuora hanikkara sainen.